Peter Tune, mitä Paris on maineita, vedetään taas. Mä oon unohtanut nyt sit kuvata tänne, mä oon iloisua, että mitäs mä sit... Eiku niin, munhan piti kuvata se maiden. Mut siis tänään kuvataan maiden, mä oon nyt huittisissa, mennään, laitellaan virvot, syöpä tehtää, mä ostan sieltä 11 limmoa. Ja tuo Samuel tekee justiinsa veljeksi tänne vaan, että Juu. Mut joo. Eiköhän mennä videon pariin. Noin tosiaan nyt on siirrytty Latilan virratun syömät tehdas Oylle ja Oylle. Ja eiköhän mennä sisään ja ostetaan vähän Emilille jotain ihmeä messiinä. Se on kyllä tosi hyvä. Tässä näette, tervetuloa tehtaan. Panimo ravintolaan sulle. Tehtaan myymään me ollaan menossa. Joo. Eli tässä on tehtaan myymälää. Ihaa, ja tossa on koiraparkki. Meillä on koira. Tässä on tää terassi. Tää on kiinni. Tämä on kiinni. Laitilan kioski on. Me katsotaan sinne. Ja tässä meillä on sitten tehtaan myymälä. Nyt tää tossa. Eiköhän mennä sisään. Noin, tossa on käsidesi ja tossa ne aukiolaajat. Eikö ovi aukea? No, mutta meidän ovi aukee, jotenkaan eiköhän mennä. No niin, nyt ollaan täällä. Täällä on heti nää juomat. Noin vähän kalmimpia, noin vähän halmimpia. Joo, tässä porevesi. Tää on vähän pieni, mutta ei se mitään haittaa, koska... No, elämähän. Tässä on alkoholituotteita. Katsokaa, täällä on joku messinä pyyhe. Olisihan kyllä siisti. Messinä essu. Lemonen tämmönen kaulanauha. Avaimen perä. Kukkoulut. Se on kyllä aika huono. Se on kukkoulut. Tästä mä en tiedä mikä tää on. Mä veikkasin puunava. Oli se puunava. Se on tarjottimia. Kaikenlaista. Sitten täällä on limonaadeja. Jiha. Tässä on tämmösiä. Tässä on muuten näköjään. Niin mä unohdin, että täällä on jäätelöitäkin. Veri appelsiini mansikkasorbetti mä oon ottaa sinne semmosen. Siinä on 140 grammaa. Nyt mä syön sit tätä sorbettia. Messinä sorbettia. Käisin äsken tossa. Joo, mä oon syö tätä. Noin. Tosiaan tuolla on Panimon myymälä. Mennään vähän jonnekin vähän näin. Siitä näkee. Siellä on. Syötiin tossa äsken mua semmonen pieni pizza ja tota joo. Mutta tota niin, nyt tässä on tää pöytä ja tää on ihan tyhjä ja tossa on Samuel. Mutta me mennään nyt sit jonnekin seuraavaksi. Mä oon siis uudessa kaupungissa nyt. Eikä jatketa matkaa. Okei, mä oon tää uudessa kaupungissa ollut. Tämä voi näyttää kaupunkiin. Tässä on pyöt kivet ja sitten tuossa on toi kirkko. Ja se on Samuel. Se on joku ihmeen tommonen ja tuo kirkko ja... Sitten tässä on tämmönen kivi. Se on tämmönen kivi tosi paljon. Noita... Joo, kiveen pystyttiin. Kantaisen tässä muistuu. Olaf, joku Snellman. Snellmanin mies tuohon on toi kirkko. Ei näin varmaan kiinnosta pätkään. Mulla on jotain tompista maailmaa. No niin, tässä nyt on tätä uutta kaupunkia. Tuolla on joku luotsimuseo. Mennään sinne vähän katsomaan, että mitä hitsiä tapahtuu. Jottakaa tuolla on joku tommonen. Pysykö mennä esiintyä tänne? Pysykö mennä esiintyä? Soittaa vähän jotain apua ottaa sinne Angela. No se on kyllä tosi hyvä. Tässä on tämmösiä kivilaukasta. Tuo on vähän paremman näköisiä. Tämmöstä kiviaita. Tässä on kyllä tämmöstä puulaita. Tässä on jotain tämmöstä kukkaa. Tässä kivi. Älkää kirjoa kauheasti. Okei, nyt voidaan pitää mennä yrjaksi. Pääseks huikavaa. Agiaka! Mä nousin niin. Mä oon tämmösiä agiaka ääniä. Vähän niinku jotain japanilaista leipää, paastoleipää juttua. Tossa on toi, kattokaa siellä.
Okei, tuolla on tämmösiä. Noin. Ara. Siitä on savua. Mä sinne pääsen. Mä nyt on paikka. Joku satama. Se on meidän auto jossain siellä. Tossa joku tuo menee kuin nainen. Mikä hitsin paikka toi on? Päättäkää nyt sen. Vallila. Vallila? Vallilla tuplavella. Laittakaa sinne kommentteihin, että ootteko lukenut Lasse ja Maijaa. Nimittäin siellä on Vallilla kaupunki. Vallepyy. Se on niinku oikeesti. Kai. En mä muista, onko se oikea kaupunki. Tossa on joku tommonen, tai tänään, mut tossa on joku tommonen kivi ja tommoista. Ja tossa on kiveä. Ja mun varjoja. Tossa teitä varmaan kiinnostaa tosta paljon. Kun minette musta. Mä ensin ottaa sitä passi. Niin kuin vähän niinku passi jokas. Tietääks se passi jokas? Kattokaa. Hetkoinen Samuel katos. Mitä etsis se. Lähette salapoliisi viimeisen metsiin. Samueliin. Tässä on kivi. Muuten tehtiin se veljeksi kala. Mähän kerroin jo siitä, mutta ei se mitään. Sinne sulle. Eikä viittoo. Kattokaa. Nää on tämmösiä. Okei, mä olen sinne. Mä ehkä huomioon. Mä istun tällä hetkellä tämmöisessä maailman suurimmassa tuolissa varmaan, tai tosi suuressa. Tää on oikeesti hienoa taurinko, mutta tää aurinko meni täällä uudessa kaupungissa just. Jope. Kato, mä sain tämmösen. Uusi auko, uusi elämä. Uuden kaupungin nimikko kanssa. Itämisaika. Itää hyvin epäsäännöllisesti 3-12 kuukautta. Oho. Mun äiti ei sitten Samuel Vantolalla visit-paikassa. Mä tulin tähän istuun, kun mä kiersin sen. Mä olin jäämässäkin tähän istuun. Mä kiersin sen ja sitten mä häivyin siitä ja menin tähän. Se on itse asiassa näitten penkki. Visit. Koska tuo lukee visit. Hashtag visit uusi kaupunki. Mutta lukee jotain hashtag S-O-E-U-tos. Hashtag Suomen saaristo lukee siinä toisena. Varmaan näette sen, mutta mä en näe. Nyt mä oon tuossa tämmöisessä ihmeellisessä merimiehen niinku asuntomuseossa. Tässä on vapaa pääsy niinku tänne. Pääsy kattokaa sinne Markkalimonelle. En tiedä kyllä missä se uuden kaupungin pani, mutta mä kävin vaan laitella syömä tehtävän, niin en tiedä. Ethän koske museoa sinne, kiitos. No se on kyllä ihan kiitos. Kiitos, katsokaa, siellä on laivapullo. Eiku mikä sinne nimi on. Tossa on duaali, tossa on tommonen. Tuossa on tommonen, joo. Okei, okay. Mä huomasin äsken, että puhelimessa on 47, jotenka mä en kuvaa nyt sitten kauheasti enää.